Minun on tehtävä jotain. Tässä lukee, saat oluen Moen paikassa. Tämä on Moen kuppila. Ei, tämä on Poon pappila. Anna olut. Helkutin terveestuliaistoivotus. Tiesin, että se tuhoaa minut. Hetkinen, minä katson. Armas poikalempi. Löytyykö armas poikalempeä? Miksen löydä armas poikalempeä? Ehkä olet liian irso. Senkin retku, jos keksin kuka olet, työnnä makkaran kurkkuusi ja ahnaita koiria ahteriisi. Olen Jimbo Jones ja osoitteeni on 1094 Evergreen Terrace. Aha, tuo oli paha virhe. Tiesin, että hän lipsauttaa jotain ennen pitkää. Hienoa, ruosteinen ja tylsä. Arni, älä pölli olutta, kun olen poissa. Millaiseksi sällittäväksi juovoksi sinä minua luulet? Tuhkakuppiin on läikkynyt kaljaa. Missä se kartta nyt on? Aha, Evergreen Terrace. Tässä se on, F5. Ei voi olla totta, nyt housuni hiertävät. Okei, kuka teistä on Jimbo Jones? Minä? Teit toisen virheesi, Jäppinen. Voi itku, älä satuta minua. Johan on lain suojaton. En aikonut tappaa, vaan vain viilellä.